Nyt. Tarkalla liikkeellä. Mitä jos kukaan ei tulisi mun eteen? Niin mä voisin ehkä sit pärjätä tässä hommassa. Ei nyt se menee ohi. Minä pyörä. Tässä kyllä painaa kaasupohjassa ihan aamuun asti. Ops! Tarkkaa hommaa. Ops! Ja taas! Jos tulet en ajamaan, niin ajakkaan alkaa jääkö siihen eteen palloon. Yes, motherfucker! I did something. The more successful drivers you get to join your lineup, the more fans will attract to the festival. I'll let you know next time we've identified a potential lineup recruit. Yes, thanks. Back to the beach. No. Voisin päästä jo katsomaan autokaupasta autoja. Olisi jotain mielekkäämpiä autoja kuin tämmösiä sotana supersukkuloita. Nämä on kiinnostavia missään määrin. How? Jos tämmöisellä vehkeellä ajaa tommosen vesilätäkköön, niin se on kyllä paskana se. Se on spoilerit sun muut. Helmat rikki sitä saman tien. Etteikö nyt kestä tämmöstä kappoykytystä, että jäädä mikään realistinen peli ole, mutta... Mutta on paha kuitenkin. Koe, onko Smiley? Mä en oo kattonut koko asiaa. Noni, nyt mä saan vaita auto itselleen. Varmaan ton Hollenin otan. Nää kaikki muut on aika tyylisiä. Toi Silvia nyt pois. Otanko ton Bemari? Tätä en ota ainakaan. Nää kyllä kaikki aika tyylisiä. Mä tämän tällä Bemarilla. Ehkä mä saan kohta ostaa joku mielekkäämmän vehkeen. I knew it'd be that one, the way your eyes lit up when you saw it. No, you didn't. Nätin näköistä on kyllä. Jaha, mitäs mä laitan tänne kilveksi? Pitäisikö tähän voisi kirjoittaa tää, mutta ei. Se olisi liian hienoa. Mitä mä tähän kirjoitan? Nyt löy tyhjää. Jotain fiksua. Tänne saadaan... Saaks tänne kirjaimia kans? Okei, sinne saa kans kirjaimia. 8 merkkiä. Saaks tänne tyhjän tänne toiseen päähän? Saa. Elikkä tänne välikin saa tyhjää. Tätä voi muokkaa myöhemmin. Sitten tänne. Väärä suunta, perkele. Marotitin alle.
3000. Mä taas meni väärään suuntaan. Porjat. En keksä mitään fiksumpaa. En ole koskaan Porjat siellä käynyt, enkä aio mennä, mutta... Siinä lukee sellainen teksti. Saisi nämä NS-juonitehtävät tästä jonkin kohtaan, niin... Marjakkeri 88. Yes. And to bring in fans, we need you out there, running races and performing PR stunts. I don't want to. Our festival scouts have been hard at work mapping points of interest with these markers. Yes. Set a route to a marker and let's see what we can find. Okay. No, mennään tohon sitten. Ratana animaatio tässä välissä on kyllä perahteli. Tässä on signing a whole range of music labels and artists. But it's your call, boss. Who will it be? Mä haluan näistä mitään. Ah, to... Base arena it is. I'll get the deal signed. Mä sanon jotain... Jotain metallia se pitää olla mitään satana jumppamusiikkiä. Miten pääsen pois tosta? Aha. Slow things down a little. Kaksi piti valita. Right. Settings. HUD and gameplay. Speedometer analogi. Nope. Ei pakko se tässä. Units default. English. Metric. Jossain vaiheessa kokeilen tämän ratilla, mutta vielä en... Tai siis mun tarkoitus, että mä ajan tätä ratin kanssa, mutta ratti ei nyt kiinnikään. Mä opettelen tätä. Teen nää tyhmät jutut tästä ensin. Name select. Aha. Saan vaihtaa näköjään nimeäkin tässä. Saanko se... Siitä meni radio kiinni. Mikä sanoi blim blom? Sisällä ei voi kääntää kameraa. Tylsää. Tai voi katsoa niinku... Tosta voi pyöntää eteenpäin ja kääntää. Nahkaa on kaikkialla. Enää tuu ihan suoraan päälle. Uuden Bemarin saa ja sit tulee joku saatana Erkki Johannes ja ajaa päälle. Voi pippeli. Nyt se on ihan mutrulla toi mun keu. Saatana, saatana. Nyt se onko fiksanu? Woo! Se on korjattu. Setup event. All right, people want to see you racing. So let's start things off with a single race exhibition. Yes, please. Onko tää mitään mielenkiintoista? Nope. Salon, super salons. PC jo. PC:pä hyvinkin. Aha, nyt lakas. Näekö mä tällä mun omalla Bemarilla näköjään?
En tiedä yhtään, mikä mun difficulty tässä on. Ops. Luultavasti se on ainakin riittävä. Joo, joku suomalainen. Juttupeke, eiku mikä? Juttupeke. Sori. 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 Jeesus. Juusto. Elä tuu eteen. No, pemari kuskit just tollasia. Oliko se pemari? On se. Jeesus. Perkele Lexus. Oliko se Lexus? Mä lopetan näitä luettelen, niin se yritti keskittyä sen ajamiseen. Wops, wops, wops. Janttu Peke. Kyllä se on varmasti suomalainen. Jos mä luulen, että se ei jättäisi yhtä aikaa, nyt se on. Eikä aina oikeita ihmisiä aina, jotka tällä tekee. Ei ne voi olla, koska mä ajatan legisimmäisen. Jos on oikeita ihmisiä, niin on varmasti ajetaan paremmin kuin meikään. Mä luulen, että ne jotain aikoja, mitä ja muut on ajanut, niin se tulee niinku mukamas oikeita. Jeesus! Nyt on huono, nyt on huono. Oh, Jeesus. Au, au. Mulla on Forzaan ihan ensimmäiset kosketukset. Sitä Apexia pelasin, mikä sai PC:n ilmaiseksi. Mä en niinkään rata-autoa, se oli pitää kilpailua ajostaa. Kiinnostunut. Jonttu Pekä tuli toiseksi. Eiku kolmanneksi. Niin mä ajattelin kans, että ne on vaan... Että ne on oikeat pelaajia, mutta ne ei näy... Niinku siis oikeita pelitilejä, mutta ne ei aja tässä kohtaa. Just a few more and I can roll out the next stage of festival plans. Get you some new toys to play with. Mä haluaisin nyt saada päästä autokauppaa ostaa jonkun mielenkiintoisemman vehkeen. Mä näen täältä interesteistä. Kiva kuulla. You can call me Anna. En halua. I've been given an upgrade by the Horizon Tech team back in Cambridge. Aha. I'm going to suggest things for you to do. Okay. And help you find your way around Australia. Thank you. For now, would you like me to set you a route to the next activity? Fuck. Okay. Great. If you need me again, just press the Anna button. Anna button on the alaspäin. In 100 meters. What? Turn left. Kuka puhuu? Aini se Anna. Minä pääsen autokauppaan. Tik tak, tik tak, tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak. Ops, nyt meni. Nyt meni vähän aitaa nurin. Danger zone. Identified and cordoned off for your safety. Or so you can easily find the best and craziest stunt jumps in the country. Yeah. Whichever you prefer. Kaikki. Jesus. Nyt meni kyllä alusta paskaksi. Jeesus! Jos taas PMG drive, niin en pääsit metriäkään eteenpäin. Aina pääsisin, mutta toiseen metrin kohdassa. Hey,
specified number of laps. Sam is in the lap. Otsis. Sori. Otetaan tohon vielä tommonen. Vähän se päästä oikeesti autokauppaa. Kai sinne jostain pääsee. Tai en tiedä, pitääkö mun vaan pörritellä tässä omaa aikani. Niin kuin. Kellot. Noniin. Täällä kaikki bemareet. Ei, olisi jotain Audiakin. Eiku, oli siinä. Yes, yes. Janttu Pekä on tällä taas. Pitkäks meni. Saksalainen on tehty vahvasta pellistä, ettei niin missään. Jeesus! Ei vitsi, taisi ollut käsijarru. Perkele. Jossain muussa pelissä tulee käsijarru tai... Tässä muuten varmaan katsoa noin... Noin ajo... Tai näppäin profiilit. Samoista kuin muissa pelissä. Nyt tulee vettä, joka saatana se eikä pyyhkiä täällä. Jos mä jätän tuot takakulmasta. Perse. No nyt älkää pyyhkiä. Kaikki vaan merkit nurin ja me ollaan tekemistä, koska käy pystyttää ne. Ota hiipas. En mä oikein osaa ajaa tuolta. Ops. No. Raitta. Oliko mikä toisiksi viimeinen? No se kauhean. Ja mä ymmärrän, että täältä niinku katolla, tai nyt tästä kamerasta ei oo. Great Clean Racing ja samantien tökkö. Ei. 9. Tää kun voittaa tää kisa. Loppu sade niinku seinä. Tie on kyllä edelleen märkä. Ops. Tää pärillä ajaminen on kyllä vähän tämmöstä. Tällaista arpomista, kun... Se on melkein niinku kaikki tai mitä. Mä en osaa ajaa niin... smoothilla käänteellä. Meni aitaan ylös. Ei tullut voittoa. Ouch. Mä oikein, että tässä välissä vähän juotavaa. Toi johdot soli.
Skip. Skip. Wheel spins offer big credit and car prizes. Ooh. You can even win limited Horizon Edition cars. Yeah. 50 tonttua. Thank you. Hey, sausage. Just yes. Down at the Byron Bay site. You can barely move. People are everywhere. What? I think the time has come. Meet me there when you're ready to start the expansion. Yes. Get down here, boss. We're bursting at the seams. Upgrade I have available. Oops. No. Oh. Äänet on ihan mukavan kuulosta. Mikä se käsijarru oli ihan tossa? Tai tässä toi nyt toi... Olisiko toi nyt? Tässä tähän saa joku... Almost. Niillä oli jotain omaa kivaa mennyt sinne. Tulee kaveri. Nope. Ops! Ei paljon painaa tämmöset valotolpat. Olis mä oikeasti tästä? Mä voin tehdä mitä mä haluun. Paitsi tuon tonne kallia. Opa! Mitä tässä tapahtuu? Ai mitä? Siinä oli vähän tydempiä aita. Ei. Käsijarru on vähän liian... Tää pitäis napauttaa varmaan hitaammin, nopeammin. Tää lähtee kyllä alta pois. Expand. Mitäs työmiehiä täällä on? Ne rakentaa sitä. Wuhuu! Lepet vo. Isit.